Vaaleanpunaiseksi rapattu rantakasarmi on linnoituksen venäläisellä kaudella rakennettu pääportti. Rantakasarmi hallitsee Suomenlinnan pohjoisrantaa, johon HSN lautta tuo kävijät kauppatorilta. Holvattu peltikattoinen kivikasarmi rakennettiin 1800-luvun lopussa. Se oli tarkoitettu rauhanaikaisessa käytössä 250 sotilaalle. No ainakin pyöri joskus sellainen kuntosali. Mä menin sinne mun kavereitten kanssa ja mä aloitin kuntopyöräilystä. Yhtäkkiä mun selkää pitkin kulki kylmät väreet ja tuntui kun joku olisi ollut mun takana. Mä jatkoin polkemista, mut silti mulla oli vähän outo olo. Mä katsoin taakseni ja mä näin hymyilevän miehen, joka oli oikeasti pelottavan näköinen. Se yhtäkkiä katosi savuna ilmaan. Vähän ajan päästä me oltiin friendien kanssa lähtemässä sieltä pois. Ja ne näytti jotenkin kummastuneille. Ja ne vaan katsoi mun ohi. Ja mä olin ihan varma, että ne näki saman kuin mä. Eli hymyilevän miehen. Sen jälkeen me ei enää uskallettu tulla sinne. Huhut kertovat, että linnoituksessa vaeltaa aineettomia liikkujia. He ovat jääneet välitilaan ja ovat puoliksi täällä ja kuitenkin poissa. Mistä he tulevat? Keitä he ovat? Löytyvätkö vastaukset historian hämäristä? Tykin takaa kurkkii vaalea nainen. Hän ei kuitenkaan koskaan tule Valhallan pihalle. Aivan kun hän pelkäisi jotain. Hän katsoo silmiin, juoksee valleille ja katoaa. Valleilla liikkuu hämäriä hahmoja. Heidän viittansa laahaavat maata ja silmännäkijöiden selkäpiitä karmii. Lasit liikkuvat, mittanauhat poukkoilevat. Kerran eräs Suomenlinnan asukki heräsi keskiyöllä outoon kuristuksen tunteeseen. Hän näki vilauksen hämärästä hahmosta rintakehänsä päällä. Kuulemma kuristava henki häiritsee myös seinänaapuria. Pieni tyttö näkee harhoja sotilaiden ja hevosten hengistä, mutta aikuiset eivät heitä huomaa. Kuulemma aikoinaan, Viaporin kapinan aikoiniin, hirtettiin Vallisaaressa eversti. Yhä hän vaeltaa päätään etsien ja viattomia kulkijoita säikytellen. Jotkut väittävät, että myös Suomenlinnassa valleilla voit hänet tavata. Onko tämä kaikki pelkkää huhua ja mielikuvitusta, vai vaeltavatko esivanhempamme edelleen joukossamme? Nyt saavumme Piipperin puistoon. Piipperin puistoa pidetään Suomenlinnan puistoista historiallisesti tärkeimpänä. 1700-luvulla paikalle rakennettiin muotopuutarhoja, vesikanava ja huvimaja. Piipperinlampi luotiin 800-luvun alussa. Piipperinlampi on saanut nimensä Peter Bernhard Piperin, joka johti puutarhan rakentamista. Piipperinlammesta on myös huhu, joka menee näin. Olipa kerran köyhä sotilas ja upseerin tytär, jotka olivat rakastuneet, mutta tyttöjen isä ei antanut heidän olla yhdessä. Kerran he olivat kävelleet Piipperinlammen lähellä ja he päättivät hukuttautua yhdessä lampeen. Täysikuu valaisi Piipperinlammen. Oli keskiyö. He seisoivat Piipperinlammen reunalla ja hyppäsivät käsi kädessä. Kun he hyppäsivät, he jäivät räpiköimään kuvalaisemaan lammen pintaan. Miehen pää alkoi upota. Mutta upseerin tytär ei uponnut tyllihamensa takia. Tyttö räpiköi pois lammesta ja juoksi kotiin itkien. Ja tänäkin yönä miehen haamu nousee lammesta valittamaan rakkautensa menetystä. Nykyään Piipperin huvila toimii kahvilana ja puisto on täydellinen retki kautta piknikpaikka. Piipperipuistoalue on osa Suomenlinnaa, joka on yksi maailman perintökohteista. Paraatikenttä on kenttä Suomenlinnassa, joka sijaitsee niin sanotun 100 metrin talon ja kirkon välissä. Paraatikenttää käytettiin moniin käyttötarkoituksiin, esimerkiksi harjoituksiin ja paraateihin. Nykyään sitä käytetään enimmäkseen urheilukenttänä.
Talvella kenttä jäädytetään luistelukentäksi ja kesäisin siellä on jalkapallomaalit, joiden verkot ovat aivan rikki, koska Suomenlinnan hoitokunta ei jaksa vaihtaa niitä. Haluamme huomauttaa, ettei me halua kuitenkaan haukkua hoitokunnan tärkeää työtä Suomenlinnassa. Siellä pidetään myös silloin tällöin Suomenlinnan ala-asteen liikuntatunteja ja leirikoulutkin käyttävät sitä hyväkseen. Paraatikentällä on pidetty muutamia jalkapallootteluita sekä yksi turnaus. Tällä kentällä harjoitteli esimerkiksi jalkapallojoukkue nimeltä SLU, Suomenlinnan 05-06 ikäluokan jalkapallojoukkue. SLU harjoitteli tällä kentällä monia vuosia, jonka jälkeen nuoremmille ikäluokille alettiin myös tekemään jalkapallotreenejä. Kenttää ympäröi jo aikaisemmin mainittu 100 metrin talo, Nookin arkki, Suomenlinnan kirkko ja Hanhilinna ruohoalue kentän vieressä, joka on saanut nimensä Suomenlinnan lasten sekä nuorten toimesta. Isomustasaarella, meren äärellä sijaitseva lelumuseo. Lelumuseo perustettiin vuonna 1985. Lelumuseossa on vanhoja nukkeja, tedikarhuja, leikkiautoja ja pelejä. Niistä vanhimmat lelut ovat jopa 1800-luvulta. Lelumuseon yhteydessä on myös kahvila, Samova baari, jossa on tarjolla ihania herkkuja. Vuodesta 2003 asti museota on pitänyt Petra Tandefeld. Museokokoelma on kerätty yli 50 vuotta. Museossa käy jopa noin 30 000 kävijää vuodessa.